päässyt maaliin, ei myöskään Kuuban joukkue. Ja nyt siis Tšekkoslovakian Jan Selesnin avaus. 94-74 Oslossa, rento vauhti, repäisy, keihäs tulee hyvässä asennossa ja menee pitkälle. Siinä onkin pojat heittämistä, kuka tuosta heittää siinä pitemmälle, hän aloittaa lähes 90 metrin kiskaisulla. Jan Selesni pani siinä nyt suomalaisille sitten todellisen merkin tuonne nurmikolle. Nyt mies mitataan tässä kilpailussa. Tätä vähän epäiltiinkin heti alun perinkin. Selesni on ollut täällä erittäin hyvässä kunnossa. Hän on itse varma ja osoittaa nyt, että keihäs lentää, on se sitten minkä merkkinen tahansa. Jokohan tuo on, Kari, mitaliheitto? Kyllä se mitaliheitto ainakin on, mutta riittääkö vielä voittoa, se nähdään, kun mitenkä Seppo vastaa siihen. Se oli niin kova kiskaisu, että selkätuki vyökin siellä raksahti irti ja lensi tuonne maahan. Selesni oli tuohon heittoon varmaan ladannut paljon. Hän oli pettynyt Tokiossa, jossa hän hyvin niukan yliastutun heiton, tuo tuomio taisi olla jopa vähän kyseenalainenkin, johdosta hänet diskattiin, tai tuo heitto oli yliastuttu ja sen vuoksi hän ei selviytynyt varsinaiseen kilpailuun. Hänen seuraava näyttöpaikkansa on täällä Barcelonassa ja tuo ensimmäinen heitto oli purkaus 89-66. Se on merkki siitä, että tänään täällä käydään kunnollinen keihäskilpailu. Steve Bagley, miten hän vastaa Selesniille? 91-46 Oaklandissa. Lähti kyllä kuin katapultista tuo keihäs ja menee 83 metriä. Hyvin aloitti myöskin Steve Bagley. Esteiden olympiavoittaja siis Matthew Birir, Kenia 8.08.84, miehen henkilökohtainen ennätys. Tämä nuori mies omistaa myöskin viime kesältä 19-vuotiaiden maailman ennätyksen. 82.44, niin kuin Kimmo Kinnunen astelee jämäkästi sinne heittopaikalle. Maailmanmestari on saanut jälleen paikat kuntoon ja näin hän on toisen heittonsa vauhdissa, jokohan nyt sitten rävähtää. Siitä lähtee repäisy ja nyt tulee korkealla ja menee kyllä yli 80 metriä tuo heitto. Se on sellainen 83-84 metriä. Kimmo puistelee päätään, ei ole oikein tyytyväinen, mutta uskonpa, että tuolla heitolla hän ainakin varmisti jo paikkansa kahdeksan sakissa sitten, kun kolme kierrosta on heitetty. Toisena hän ennen tuota Kimmo Kinnusen heittoa on Steve Bagley 82-44, mutta nyt Kimmo menee kakkoseksi 82-62. Siitä lähtee. Hänhän on näitä tekniikkaheittäjiä myöskin hyvässä asennossa. Keihäs menee ja korkealta tulee ja siinä on vastausta kyllä Kimmo Kinnuselle. Siinä ja siinä se on. Se on siinä 82 metrin paikkeilla. Se mitataan. Sanoisinpa, että Kimmo säilyttää tuon toisen sijansa tässä vaiheessa. Ja sitten on vuorossa Backlin jälkeen Seppo Räty. 82.02. Ja nyt sitten Seppo Räty. MM2, olympiahopeaa, maailman mestari, EM-kisojen vitonen. Uudesti tuo mies on leikattu. Milloin polvi, milloin kyynärpää, milloin mikäkin. Joten jos ja sanon mielelläni, kun Seppo Räty tänään mitaleilla on, niin siitä kuuluu osa kyllä kirurgi Heikki Jaromalle.
tällä hetkellä varmaan Tohmajärven kunnan Viipolan kylä on hiljainen ja kaikkien katseet ovat kohdistuneet kuvaruutuun, kun Seppo Räty on vauhdissa ja keihäs lähtee. Ja lähtee hyvässä asennossa ja nyt näyttää, että se menee pitkälle ja se menee pitkälle. Ei aivan sinne Selesniin mittoihin, mutta yli 85 metriä. Näin Seppo Räty antaa näytteen siitä, että kunnossa ollaan. Letkeästi hän tuosta vetäisee ja voimaa on takana. Karjaisu saattaa keihään matkaan, eikä siinä paljon väpinää ole. On pikkusen vielä kuitenkin, Sepollahan on se vika, että... Tai en tiedä, vika, Kari, se tietää paremmin, että se keihäs lähtee vähän tuolta niin kuin auki ja siihen tulee tuota värinää. Kari voi sieltä studiosta hiukan enemmän tuosta asiasta puhua. 80... No, Sebola on tämä heitto vähän sellainen niin kuin vähän kiekkoon vippaamalla tuolla sivusta, mutta silloin kun se on... Siinä on paikat aika kovilla. Ja nyt kyllä. Jan Selesni. Ja hänen neljäs heittonsa. 76-92 oli tuo Juha Laukkasen heitto. Tsekkoslovakialainen vauhdissa, käsi singahtaa taakse, keihäs sijahtaa ilmaan ja nyt se menee jälleen pitkälle. Se on tämän kilpailun toiseksi pisin heitto, ei kuitenkaan hänen parhaansa, joka on siis tuo 89-66. Selesni on kunnossa. Ja hermoilusta ei häivääkään. Ja nyt hän pysyy hyvin tuolla viivan takanakin. Selesni hän on kanssa näitä tekniikkaheittäjiä. Kari. Joo, kyllä Selesni on hyvä tekniikka heittäjä, se on kevyt kaveri ja sillä on nopea ja kova vauhti ja sitten tämmöinen käsipallolla ja terävä käsi. Siinä kaikki yhdistettynä niin osuu kohdalle, niin kyllä keihäs saa kiinni. Ja tähän samaan ryhmään tässä keihäs loppukin ja neljä kilpailijaa on 80 metrin rajan ylittänyt. Uskonpa, että niitä tulee vielä lisää näitä ylittäjiä. Näin sitten Steve Bagley. Hyvässä asennossa keihäs lähtee, mutta nousee korkealle, lentää kyllä pitkälle. 83 metriä. 83 metriä hän parantaa, mutta ei uhkaa Seppo Rätyä. Mennee kuitenkin Kimmo Kinnusen ohi. Tuo on yli 83 metriä nähdäkseni tuo heitto. Se on 83-38. Näin Steve Bagley siirtyy kilpailussa kolmanneksi. Kimmo Kinnunen on neljäntenä. Ja seuraava heittäjä on sitten Seppo Rätlä. Tom Bakstishan ei enää tänne kahdeksan sakkiin päässyt. Näin sitten meidän Seppo Rätymme siinä vauhdissa. Ja sinne lähtee keihäs ilmojen teille. Nousee kuitenkin aika korkealle. Lentää yli 80 metriä, mutta ei paranna. Tuo veto. Mutta minä toivottavasti, kun Seppo vähän kiristää vauhtia, niin sieltä vielä pitäisi löytyä metriä. Kibet. Hän voitti Oslon mailin. Numero 1117, joka siinä oli juuri lähikuvassa. Oslon kultaisen mailin keskiyöllä. Tässä... Kuukausi sitten Juhan pronssi on hänen. Se on Iso-Britannian toinen keihäs Vitali olympiakisoista. David Oddly heitti 84 Los Angelesissa hopeaa. Ja nyt tähän heittoon koko Suomen kansa uskoo. Sieltä se lähtee. Oikealta se aukeaa, nousee korkeuksiin ja tuosta ei ole kultamitali heitoksi. Seppo Räty sijoittuu tämän päivän kilpailussa Jan Selesniin jälkeen hopealle. Upea juttu sekin. Jan Selesni on hyvä heittäjä, sen hän osoitti tässä kilpailussa. Hän ottaa Tšekkoslovakialle ensimmäisen keihäänheiton kultamitalin. Hän joutui tyytymään Tšekkoslovakiassa hopeaan. Silloin Tapio Korjus ohitti hänet viimeisellään. Seppo Räty ei tänään siihen pystynyt, mutta hänen toisen kierroksen heittonsa 86-60 tuo Suomelle hopeaa. Suomalaisten sijoitukset siis